Nyt mä vittu tuohon. No just näin. Mä vaan siirryn tässä nyt. Ei saa. Nyt tapat mun kaveri. Saatana, Ai nyt jaa. sä botti. Tiesikö semmoisesta taktiikasta? Mitä taktiikasta? Ai saatana. Myöhemmin. Juu. Hei Indian Popo. Mitä? Miten teillä menee tää sota? Minä en tiedä yhden, minä olin ampunut aika monta tyyppiä, mutta ei ole jaksanut laskea. Jaha. Hei tuolta tulee yksi. Napa se homo. Mitä vittu toi on? Nyt se kuoli, ota älä. Ting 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 ting. Myöhemmin taas. Moita. Haluatko sä nähdä tämmösen hienon trikin tälle mulle? Tässä tulee miekka. Anna tuota minulle. Me ei nyt tarvita sitä. Mä lähden tästä. Hei hei. Hei. Me emme kuolleet vielä. Mutta minä tapan sinut nytten. Ota RPGtä, botti. No en. Ai oho. Jaha. Laadata. Minä. No, mä en nyt on kuollut. Otetaan tää talteen. En minäkään kuollut. Olen vielä elossa. Ai jaa vai? Nyt minä tapan sinut tuota asesta. Ai, mitä toi? Aha. Ai saatana. Ai säkä et kuollut vielä. Ota hauli. No. Mitä vittua? Ai vittu mun käsi. Olkapää. Ota siitä.